viime numerosta. Niin. Mitä piti sanoa? Niin, Oona varmaan ottaa Jaden mukaan, koska hän asui ihan naapurissa. Pipo. He tulivat sisään. Moi. Au. Moi. Sä tulit sitten Jaden mukana. Joo, Jade halusi, että mä tuun mukaan. Niin, sehän asui ihan naapurissa. No joo. Onhan ihan... Oonakin ihan kiva. Niin, mehän on parhaita pesuja. Niin, joo. Tulkaa vaan... Mitä tehtäis? No... Käydäänkö eläintarhassa? Okei, mennään. Joo. Apua. Haija! Huija! Hei, mäkin kokeile. Huija! Hei, oottakaa. En mä tarvikaan aurinkolaseja. Pöivä. Hei. Hei. Moi. 3 lippua eläintarhaan. Selvä. Se olisi... paljonko se olikaan? Joo. 20 €. Kuka maksaa? No sä just äidiltä ja isiltä rahaa. Okei. Tässä on noin. Kiitos. Mennään. Rannikkeet. Ai niin. Mennään. Oota. Hei, oottakaa mua. Kattoko, tuolla on possuja. Hyi, täällä haisee. Mennään seuraavalle luo. Okei. Söpöjä! Ihania. Yök. Wow. Vähän siisti. Se on käärme. Joo. Vähän hieno. Jep. Se on sen rodun viimeinen. Niinpä. Mennään. Joo. Joo, ehkä mennään. Ottakaa. Seuraavaksi